No niin, tervehdys. Ollaan Turussa Itä-Harjulla ja olisi tällainen 9/4 varasto. Lattiasta kattoon paljon kaikenlaista tavaraa. Pesukonetta, ruohonleikkuria, rengassarjaa löytyy. Paljon kaikennäköistä kodinirtaimistoa. Vähän vanhempaa rottinkisänkyä. Jonkinnäköinen miekka siinä pystyssä. Paljon on pinottu muuttolaatikoita tonne taakse. 9/4 on tosiaan varaston koko ja täältä kyllä paljon on kaikenlaista erilaista tavaraa. Makitan konelaukkukin siinä. Taidetta. Oloinen varasto. Ei muuta kuin ostohousut jalkaan ja huutelemaan. Kiitos.